Ja tervetuloa Roitsu Vlogsiin, ja tänään meillä on makutestissä Honey Butter ja Salty Licorice. Eli hunajan makunen sipsi vastaan lakritsin makunen sipsi. Ja kun tää on Salty Licorice, niin vois periaatteessa sanoa, että salmiakki en tiedä. Siellä nähtäväksi maistuuko salmiakille hunajan makunen sipsi. Voiko ne olla hyviä? En mä tiedä, lähdetään testaamaan. Mitä sieltä löytyy sisältä? Katsotaan, millä maistuu. Ja aloitetaan hunajan makuisella sipsillä. Avataan. Ei kyllä tuu hunaja mieleen. Enemmän semmonen vehnällä tyyskä tulee mieleen. Sen värisiä. Perus sipsin väri. Nyt ei kyllä maistu millekään. Ei kyllä maistu hunajalle minun mielestä. Tai sitten mulla on makuhermat palannut täysin, mutta... Ei minkään näköistä kunnollista hunajamakua. Mitä paskaa tämä on? Sormiin jää vähän semmonen makea maku. Ihan pieni semmonen makea. Tää muistuttaa vähän semmoista tukkeksiä, mikä on suolainen. Ei tässä mikään hunaja edes maistu. Ihan helvetin paskaa. Hinta oli euro 29 senttiä. Ei jatkoa. Ihan paskaa. Ihan vitun pien pussi. 120 grammaa. Maistuu pelkälle vehnäjauholle. Ei hyvä. Semmoista paskaa oli hunaja. Mitä siihen sanoo? Lakritsi. Eiköhän maisteta mitä maistuu. Holy shit. Ei tääkään kovin voimakas, mutta kyllä sieltä tuoksahti semmonen salmiakki. Tai lakritsi. Onpas ruskea kaveri. Pien tuoksu siinä on. Lakritsimainen tuoksu. Maistetaan. What the fuck? Jäi sormiin kiinni. Näissä on kyllä todellakin lakritsimainen maku. Oho! Kylläpä tuntuu voimakkaasti. Ainakin tossa ekassa. Nyt on kyllä erikoinen makuelämys. Mä en tiedä miksi, mutta mä tykkään näistä. No ihan kun ois uitettu jossain semmosessa niinku se jäätelö, mitä mä testasin, se Turkish Pepper. Ihan kun ois tipattu sulassa semmosessa ja pikkusen suolaa seassa, niin nää on kyllä oikeastaan aika hyviä. Oh my god! Näihin verrattuna niin ihan helvetin hyvin. Nämä ei maistu millekään mulle kuin vehnäjauholle. Ei edes suolaa kunnolla. Makeita. Pelkkä semmonen sokerin makeus näissä ja... vehnäjauho. Mutta nämä on kyllä... näköjään koukku. Aina kun otat uuden sipsin, niin joka kerta tulee se... ihanan lakritsamainen semmonen tuiskaus. Nää on niin erikoinen tapaus, että nää saa meikäläiseltä ainakin 4/5. Yksi piste pois sen takia, koska on niin pieni pussi. Tämmöset oli tällä kertaa sipsimaistelut. Ihan helvetin paskaa, 1/5. Ja tää on kyllä hyvää, 4/5. On jotenkin niin. Onkohan mä liian suomalainen, kun mä tykkään lakritsista ja salmiakista ja tämmöstä. Eikö mä oon venäläinen? Voi to vei, suolainen lakritsi sipsi. Ei muuta sanottavaa näistä kahdesta. Molemmat saman hintaisia, samankokoinen pussi. Molemmissa 50 grammaa hiilareita. Tämmösiä. Roitsu Vlogs lopettelee näihin kuvia, näihin tunnelmiin.